Mukavaa iltapäivää täältä talvisesta etelästä ja opetushallituksesta. Tervetuloa ammatillisen koulutuksen tämän vuoden laatupalkintokilpailuinfotilaisuuteen. Ja eikö se näin mene, että ei se ole tilaisuus eikä mikään, jos ei joku tekninen häikkä ole mukana. Meillä se on ollut tässä alussa ja toivottavasti nyt oli sitten ainut häikkä, mikä tähän iski. Eli tänä vuonna laatupalkintokilpailun teemana on opiskelijoiden ja henkilöstön hyvinvointi. Kun me mietitään, että ammatillisen koulutuksen uudistus, reformi, on jo sinällään viitekehys laadulle. Ja kun ajatellaan, että reformin toimeenpano ja toimeenpanon johtaminen haastaa meidät kaikki toimijat, ja toki siellä keskiössä on opiskelija, niin että opiskelija saa sen osaamisen, mitä tarvitsee työllistyäkseen, kehittyäkseen työssään, päästäkseen unelmiensa uralle. Tämä kokonaisuus haastaa meidät monella tavalla toimimaan uudella tavalla, ja yksi keskeinen on varmasti se, että muutoksen johtaminen sisältää monta aihetta ja asiaa, ja erityisesti henkilöstön johtaminen, se, että henkilöstö osaa, on sekä pedagoginen että substanssiosaaminen hallussa, luo hyvän pohjan sille, mikä on myös se hyvinvointi siellä oppilaitoksen työyhteisössä. Se antaa myös voimavarat siihen, miten toimitaan verkostoissa, miten toimitaan työelämän kanssa. Se luo pohjan sille, että ammatillinen koulutus on vaikuttavaa. Toimeenpanoon liittyen on varmasti hyvin tärkeää, että sekä opiskelijat että henkilöstö osaavat, pystyvät toimimaan yhdessä. Meillä on yhteiset eväät viedä ammatillista koulutusta eteenpäin. Ammatillisen koulutuksen reformi ja uudistaminen on 5 vuoden matka, ja sen matkan aikana ehtii monenlaista tapahtua. Viime vuonna laatupalkintokilpailun teemana oli tiedolla johtaminen, ja nyt kun mennään kohti arkea, ammatillinen koulutus on osa uutta arkea. On hyvin tärkeää, että panostamme siihen, että henkilöstö ja opiskelijat voivat hyvin. Käydään tänään läpi tässä infossa tietenkin tätä hakuprosessia ja kokonaisuutta, miten laatupalkintokilpailun eri vaiheet etenevät ja miten hakemus tehdään ja niin edelleen. Yksi tärkeimpiä asioita on muistaa se, että kaikki mukaan tähänkin työhön, koska niin kuin tuossa aluksi sanoin, niin reformi on sinänsä jo laadunhallintaa kehittävä kokonaisuus. Miksi emme tekisi sitä yhdessä, miksi emme myös erilaisissa ja olemassa olevissa hyvissä laatuverkostoissa, kuin myös ihan siellä koulutuksen järjestäjällä oppilaitoksissa viedään uudeksi arjeksi. Hyödynnämme entistä, kehitämme uutta, mietimme, mikä kaikki vastaa siihen, mitä reformissa tarvitaan. Semmoinen näkökulma, että laatukulttuuria vahvistetaan, vaatii jatkuvaa kehittämistä ja oikeastaan arviointia siitä, että mitä on aikaisemmin tehty ja mihin osa-alueisiin panostettu laatu kokonaisuudessa, miten niitä kannattaa nyt vielä kehittää ja miten otamme uusia askeleita kohti laatu kokonaisuudessa. Laatu on meidän jokaisen asia. Aina omassa työyhteisössämme ja omassa toiminnassamme, kuin myös koko ammatillisen koulutuksen kokonaisuudessa, jossa meillä jokaisella on vahva rooli. Kun on mukana laatupalkintokilpailussa, tulee ihan varmasti kehittäneeksi koko työyhteisön toimintaa, koko organisaation toimintaa. Siinä saa myös vertaistukea, siinä saa ihan varmasti myös ulkopuolista näkökulmaa, kun osallistuu mukaan kilpailuun, saa
arviointia eri näkökulmista, saa eväitä jatkuvan kehittämisen kehään. Se on meille jokaiselle tärkeää. Kun mä mietin, että miten ajankohtainen tämä laatuasia on esimerkiksi täällä meillä opetushallituksessa, niin kun kiinnitän tämän myös tähän ammatillisen koulutuksen reformiin ja toimeenpanoon, tukeen ja siihen, miten täällä toimimme teidän järjestäjien kanssa, niin kyllä tämä on haastanut meitä ja yhteistyössä ministeriötä yhdessä miettimään asioita niin, että miten luomme yhteistä perustaa. Miten viemme asioita eteenpäin niin, että esimerkiksi tuemme toimijoita. Meillä viime perjantaina oli ensimmäinen johdolle, koulutuksen järjestäjien johdolle suunnattu tämmöinen webinaari aamukahvia. Niitä tilaisuuksia pyrimme lisäämään. Eli sekin, että pystymme yhdessä havaitsemaan hyviä käytänteitä, kehittämään asioita, jakamaan asioita, on osa myös laatutyötä. Se antaa meille kaikille evästä johtaa, viedä eteenpäin, toimeenpanna. Oikeastaan semmoinen toinen iso ajankohtainen asia, jota yhteistyössä teemme, on tietenkin se, että ministeriö odottaa nyt nimeämisiä laatustrategiatyöhön, eli ammatillisen koulutuksen laatustrategia uudestaan vastaamaan nykytarpeita. Toki niin, että aikaisempi hyvää huomioidaan ja sitten kehitetään kohti uutta. Sen taustalle olemme tehneet ministeriön ohjauksessa niin, että Karvi ja me olemme olleet mukana, niin tällaista karttaa siitä, että mitä kaikki toimijat tekevät ja keitä kaikkia toimijoita missäkin tehtävässä on mukana ammatillisen koulutuksen laadun kokonaisuudessa. Nämä ovat sellaisia asioita, jotka haastavat meitä kaikkia toimimaan ja liittyvät vahvasti tähän laatukokonaisuuteen. Ja tällä tavalla me olemme mieltäneet rooliamme tässä kokonaisuudessa. Eli haluamme tukea asiakaslähtöisesti kaikkia toimijoita laatutoiminnan kehittämisessä, laatukulttuurin vahvistamisessa. Samalla opimme tässä itse ja viemme kokonaisuutta eteenpäin. Vaikka meillä oli näitä teknisiä haasteita tässä aluksi, niin toivon kovasti, että tämä iltapäivä antaa evästä meille kaikille ja ei muuta kuin rohkeasti esittämään kysymyksiä, havaintoja, yhdessä kehittämään laatukokonaisuutta. Yksi kokonaisuuden osa on tietenkin tämä laatupalkintokilpailu ja toivon, että kaikki sankoon joukoon lähtevät sen kautta kehittämään nyt omaa laatutoimintaa. Ei muuta kuin haastakaa iltapäivällä vielä toisianne ja näitä meidän päivän esiintyjiä täällä ja puheenvuoron pitäjiä. Sitä kautta saamme hyvää pohjaa yhteiselle kehittämistyölle laadun merkeissä. Kiitoksia kaikille ja oikein mukavaa iltapäivää. Ja seuraavana saammekin sitten tänne opetusneuvos Jukka Lehtisen ministeriöstä ja hän käy sitten läpi laatupalkintokilpailuun ja ammatillisen koulutuksen reformiin liittyviä asioita. Tervetuloa Jukka. Tervetuloa minunkin puolestani tähän ammatillisen koulutuksen laatupalkinnon informaatiotilaisuuteen ja hyvää iltapäivää vaan kaikille. Tässä vielä vähän valmistellaan tätä esitystä ja tätä minun puheenvuoroani, että edelleenkin pieniä teknisiä haittoja, mutta asia varmasti edistyy tässä kohta. Mutta mä voin sen verran aloittaa tosiaan, että mulla on otsikoksi laitettu ammatillisen koulutuksen laatupalio 2018 ja ammatillisen koulutuksen reformia. Tarkoitus on aloittaa tämä oma puheenvuoron muutamalla tutulla kuvalla. Esitellä tätä ammatillisen koulutuksen reformia ja nythän me olemme todellakin tässä laatupalkinnossakin ihan uudessa tilanteessa. Meillä on reformi toimeenpanovaiheessa ja uusi lainsäädäntö voimassa. Ja joudumme tietysti katsomaan tätä laatupalkintoakin nyt sitten vähän uudesta näkökulmasta. Eli varmasti peruselementit kaikki siellä on niin kuin ennenkin, mutta ehkä tätä toimintaympäristöä ja muuta, mitä meidän tässä ammatillisen koulutuksen tapahtunut, niin joudumme uudelleen tarkastelemaan ja vähän haastamaan tätä omaa toimintaankin myös tämän myötä.
Joo, mutta mä tämän tutun reformikalvon laitan teille ikään niin kuin esille, ja niin kuin totesin, että elämme tässä nyt tämän uuden lainsäädännön myötä uudessa tilanteessa, ja toimintaympäristömme on myös ihan omalla tavallaan toisenlaisen oikeastaan niin kuin aikaisempaan verrattuna. Eli täältä löytyy 4 keskeistä elementtiä, mitkä keskeisesti vaikuttaa nyt tähän ammatillisen koulutuksen niin kuin tilanteeseen, ja mitä tätä reformivaiheessa on jouduttu miettimään, ja lainsäädäntövaiheessa, mitä tässä tapahtuu. Eli eka on tuo työelämä, joka on nyt sitten, oikeastaan voi sanoa, että poikkeuksellinen kovassa turbulentissa ollut, että ainahan on rakenteellista muutosta se tapahtunut, mutta nyt voi sanoa, että vauhti on varmasti poikkeuksellisen nopeata, ja nyt emme oikein kaikkia tiedäkään, että mitä tämä kaikenlaiset älystrategiat ja robotisaatiot ja biotalous ja muut tuo tullessaan, mutta sen tiedämme, että muutosta on tapahtumassa ja aikataulu on varmasti poikkeuksellisen nopeata. Ja nyt tämä on yksi keskeinen, tietysti tämä uusi ammatillisen koulutus, millä pystytään tähän toimintaan paremmin niin kuin vastaamaan, ainakin tämä on selkeä tavoite. Opiskelijat on keskeinen tietysti asiakkaamme tässä tilanteessa, ja tiedämme, että joukko on hyvin heterogeenistä, että kaikenlaista toimintaa, mutta että selvästi näyttää muutos olevan, että tämmöiset yksilölliset opintopolut on selkeä muutos, ja tämmöisiä niin kuin lyhyempiä kouluspätkiä tarjotaan, tutkinnon osia tarjotaan ja koko tutkintoja, ja oikeastaan puhutaan pitkälle kuitenkin sitten vielä elinikäisestä oppimisesta, että varmasti se yksi tutkinto ja yksi ammattiin osaamisen taidot, mikä on opetettu, ei varmasti koko työuran varautua liittämään, vaan koko ajan joudutaan niin kuin varautumaan varmasti muutokseen. Ja tässä tämä uusi reformi antaa huomattavasti enemmän eväitä, että pystytään reagoimaan nopeammin ja yksilöllisesti räätälöimään näitä osaamisia. Talous on tietysti aina tärkeä kysymys, ja tiedämme valitettavasti isoja leikkauksia jouduttu ammatillisen koulutukseen myös sitä tekemään, ja tällä hetkellä me ei ole tietoa, koska toivottavasti saadaan vähän niin kuin lisää, mutta se on iso taustalla kuitenkin, että julkista taloutta tullaan kuitenkin edelleen tässä voimakkaasti tasapainottamaan, ja Suomi elää edelleenkin velaksi, ja joudumme tässä myös sitä ammatillisen koulutuksen tätä velkaa tietyllä tavalla maksamaan, että se on valitettavaa, mutta samaan aikaan pyrkään sitten näillä olemassa olevilla resursseilla paremmin vastaamaan tähän muutokseen, mikä tässä tapahtuu. Eli haasteellinen yhtälö tietyllä kaiken kaikkiaan, että resursseja vähemmän käytössä, mutta sitten samaan aikaan kuitenkin joutumme tähän uusiin osaamishaasteisiin ja uusiin tavoitteisiin vastaamaan. Sitten tässä on vielä tämä yhteiskunnallinen näkökulma, että me tiedämme, että tässä muutoksessa edelleen osa nuorista syrjäytyy jo varhaisessa vaiheessa, ja nyt on sitten tärkeää puuttua tähän syrjäytymiskehitykseen, ja ammatillinen koulussa on yksi keskeinen keino tarttua näihin nuoriin tietysti kiinni ja pyrkiä löytämään heillekin tätä osaamista, että pärjäävät ja aikanaan saavat ammatin ja pääsevät elämässä eteenpäin. Että se on meidän kuitenkin keskeinen keino puuttua ammatillinen koulus tähän tilanteeseen, ja se ei tule varmasti mihinkään häviämään, siihen me joudumme kyllä pyrkimään, ja kaiken kaikkiaan tavoite on, että kaikille kouluspaikka perusopetuksen jälkeen päättämään, että siellä on kuitenkin, tämä mitoitus kuitenkin edelleen lähtee siitä, että kaikille peruskoulun päättäville löytyy toisesta asteelta niin kuin kouluspaikka, ja ammatillinen koulus antaa siitä omaa osuuttaansa. Jos mä tätä näpsytän sitten eteenpäin. No sitten ammatillinen koulus uudistuu, eli edelleen tuttua kalvoa, eli tämä on iso muutos, kun miettii tämän niin kuin laadun näkökulmasta, minkälaisia isoja elementtejä tässä niin kaiken kaikkiaan myös on tapahtumassa muutosta, ja joudumme tarkastelemaan asia uudella tavalla. Eli nyt on edelleen yksi laki. Meillä on tullut työvoimakoulutus tähän toimintaan mukaan, jota joudutaan miettimään, miten se toteutetaan, mikä se liittyy kokonaisuuteen. Tuloksellisuus, vaikuttavuuden kannustava rahoitusjärjestelmä on ihan uutena elementtinä. Aina vaan enemmän tuloksellisuudesta tullaan maksamaan koulutuksen järjestäjille. Se on suuri muutos, ja 20-luvulla erityisesti tulee se täyteen voimaansa. Eli edelleen tämä tuloksellisuus on suuri elementti. Yksi tutkinto ja koulutuksen järjestämislupa. Monipuoliset oppimisympäristöt, enemmän opiskelua työpaikoilla, koulussopimus, oppisopimuskoulutus. Eli tämä työpaikalla järjestävä koulutus kaiken kaikkiaan on tämmöinen todella iso punainen lanka, mikä tässä reformissa selvästi tulee painottumaan aina vaan enemmän. Ei sinänsä ihan ei vieras asia kaiken kaikkiaan, mutta sen merkitys tulee varmasti kasvamaan. Ja mikä sen merkitys sitten kaiken kaikkiaan tässä koko arvioinnista ja tuloksellisuus tulee vaikuttamaan, niin sen näemme sitten aikanaan. Osaamisperusteiset yksilölliset opintopolut. Tässä nousee tämä yksilöllisyys, mitä aikaisemmin tuossa sanoin. Yksi näyttöön perustuva tapa suorittaa tutkinto.
selkeämpi työelämän tarpeisiin paremmin vastaava tutkintojärjestelmä, joustava hakeutuminen ja pääsy koulutukseen ja niin edelleen. Eli tästä löytyy tämä iso kuva kaiken kaikkiaan, mitkä elementit tähän ammatilliseen koulukseen nyt sitten tulee toimintoina vaikuttamaan. Eli todella iso muutos kaiken kaikkiaan ja nyt sitten pitää alkaa tarkastelemaan tämän merkitystä tähän koulutuksen laatuun. Mutta sitten mennään tähän niinku kovin kysymykseen kaiken kaikkiaan, mistä tämä nyt ponnistaa, mitä tämä erityisesti näkyy, että nyt tämä laatukysymykset oikeastaan lainsäädännössä näkyy erittäin velvoittamana koulutuksen järjestäjälle, eli sieltä löytyy aika nyt selkeät määritelmät, että mitä tämä kaiken kaikkiaan vaikuttaa koulutuksen järjestäjän toimintaan. Eli siellä todetaan, että koulutuksen järjestäjän tulee arvioida järjestelmiään, tutkintoja, koulusta ja muuta toimintaa sekä niiden laatua ja vaikuttavuutta. Koulutuksen järjestäjä vastaa järjestelmänsä tutkintoja ja koulutuksen muun toiminnan laadusta ja laadunhallinnan jatkuvasta parantamisesta. Koulutuksen järjestäjä on myös säännöllisesti osallistuva ulkopuolisen toiminta- ja laadujärjestelmien arviointiin sekä julkistettava järjestelmänsä arvioinnin keskeiset tulokset. Valtioneuvoston asetuksen voidaan antaa tarkempia säännöksiä arvioisen kehittämisestä. Ja sitten on tietysti mainittuna tämä Karvin toiminta, joka velvoittaa sitten Karvia toteuttamaan tätä laadun ja arvioinnin kehittämistä, joka sitten vaikuttaa tähän kokonaisuuteen. Mutta palatakseni vielä tuohon pykälään 126, niin tuollakin totesin, että erittäin velvoittava ja aika tarkkaankin tietyllä määritelty, että mitä koulutuksen järjestäjä joutuu nyt tämän laadun eteen niin kuin tekemään ja huomioimaan tässä omassa toiminnassaan. No sitten tietysti tämä laki nostautui uutena elementtiin, tietysti nämä työelämätoimikunnat, jotka varmistavat myös tätä tutkintoja laatuja, ja siellä todetaan, että näyttöjen toteutuksen arvioinnin sekä tutkintojen järjestämien seuranta. Eli tämä on elementti, joka tällä hetkellä tietysti nyt vielä kehitetään, mitä tämä tulee vaikuttavaa, ja tietysti erityisesti opetushallituksen rootelista tämä toiminta, mutta siellä on kuitenkin selkeä kuitenkin laadunvarmistuskeino nyt sitten, mitä työelämätoimikunta joutuu tässä kokonaisuudessa tarkastelemaan. Eli oikeastaan tässä on nämä pohjat ja taustat sitten tälle lainsäädännölliset pohjat ja velvoitteet, miten tämä vaikuttaa. No sitten tuossa menee vielä vähän purkaa noita auki noita ammatillisen koulutuksen reformia ja laadunhallinta, miten se näkyy. Eli uusi lainsäädännön tavoitteen toteuttaa toimivaa laadunhallintaa kaikilta tasoilta. Eli siellä on näitä keskeisiä elementtejä, osaamisperusteisuus, asiakaslähtöisyys, säätelyn purkaminen. Ja koulutuksen järjestäjä ja toimivalta kaiken kaikkiaan tässä niin kuin velvollisuudet on kasvaneet ja niin kuin tulee lisää valtaa, mutta myös vastuuta tämän toiminnan niin kuin toteuttamiseen. Ja niin kuin tuossa aikaisemmin puhuttiin, niin rahoitus perustuu toiminnan tuloksiin ja vaikuttavuuteen ja näillä on sitten tietysti hyvällä laatutoimilla varmasti pystytään sitten vaikuttamaan tähänkin toimintaan todellakin paljon. Ja koulutuksen järjestäjän velvoite vastaa toimintansa laadusta ja laadunhallista, niin kuin tuossa äsken pykälistä totesin. Koulutuksen järjestäjä voi valita laadunhallintaan menettely omaan toimintaansa soveltuvaksi, eli missään ei ilmoiteta sitä, että minkälaista laatujärjestelmää sitten toteutetaan, että onko joku iso järjestelmä tai kaffi tai muuta, että se on koulutuksen järjestäjä itse päätettävissä. Mutta jonkinlainen varmaan järjestelmällinen toiminta tähän kannattaa varmasti luoda, eli se on tämän, että saadaan tämä tämmöiseksi pysyväksi ja järjestelmälliseksi, että sitä voidaan todellakin mitata ja seurata. Mutta tosiaan menettelyt on sitten järjestäjän päätettävissä. Koulutuksen järjestäjän toiminta laadunhallintajärjestelmä on keskeinen osa toiminnan johtamista ja toiminnan tulosten laadunvarmistusta. Eli johtaminen, johtojärjestelmät ja niin edelleen varmasti tähän keskeisesti vaikuttaa. Ja reformin koulutuksen laatua varmistetaan kansallisella ja koulutuksen järjestäjän tasolla, eli tämä on niin ministeriötasolta kuin sitten sinne koulutuksen järjestäjän tasolle, ja siinä on sitten erilaisia välineitä ja elementtejä, millä tätä toimintaa tullaan varmistamaan. Sitten jos mennään tuohon laatupalkintokilpailuun, mitä siinä on, mitä tällä tarkoitus tehdä, eli yleisesti ottaen laatupalkintoja tuetaan ja kannustetaan ammatillisen koulutuksen järjestäjä koko toiminnan laadun arviointia ja parantamiseen. Haetaan parhaita käytäntöjä muiden organisaation oppimisen perustaksi ja edistetään ammatillisen koulutuksen arvostusta, vetovoimaa ja tunnettavuutta. Ja laatupalkinto myönnetään tunnustuksena koko toiminnan ja sen jatkuvan kehittämisen ja tulosten laadusta sekä esimerkiksi työstä ammatillisen koulun kehittämisessä. Kilpailussa on vuosittain teema, joka nostetaan esille keskeisiä koulutuspoliittisia tavoitteita.
laatupalkintoa voivat hakea kaikki ammatillisen koulutuksen järjestäjät koko toimintansa ja se tulosten perusteella. Laatupalkinto myönnetään kirjallisen hakemuksen, ennalta määritettyjen kriteerien perusteella tehtävän hakemuksen arvioinnin ja ulkoisen arvioinnin pohjalta. Eli siinä on prosessia kuvattu, mitä käytännössä tapahtuu. Ja sitten edelleen laatupalkintoehdotuksen opetusministeri ja kulttuuriministeriö tekee kirjallisen hakemuksen niiden arvioinnin ja ulkoisten arviointikäyntien perusteella ministeriön asettama riippumaton laatupalkintotoimikunta, jossa ovat edustettuna ammatillisen koulutuksen järjestäjät, asiantuntijat, työelämä ja opiskelijat. Ja laatupalkinto kyllä kiinnittää huomiota kokonaisvaltaiseen laadunhallintaan ja sen kehittämiseen sekä koko henkilöstön osallistumiseen laatutyöhön. Laatupalkinnon lisäksi voidaan jakaa kunniamainintoja niille kilpailijoille, joiden toiminta vuosittain teeman osalta on ollut erinomaisella tasolla, vaikka laadunhallintajärjestelmä vielä edellyttäisi kehittämistä. Ja vielä lisäksi kilpailussa palkitut velvoitetaan esittelemään laadunhallintajärjestelmäänsä tutustumiskäynnillä sekä opetushallituksen laatupalkintoseminaarissa. Eli velvoitteena myös palkinnon jälkeen tuollakin tietoa sitten ja kokemusta levittää eri tahoille ja näin saadaan tämä osaamista sitten edelleen levitettyä. No sitten tuossa on näkyvillä vielä pari edellisen vuoden laatupalkintoa, mikä on tehty, eli osaamisperusteisuus ja asiakaslähtöisyys oli 2016 ja tuo tiedolla johtaminen 2017. Ja tänä vuonna, niin kuin Anni tuossa totesikin, on tämä opiskelijoiden ja henkilöstön hyvinvointi päätetty teema. Tässä todetaan, että teema kattaa ja laajasti hyvinvoinnin koulutuksen järjestäjän toiminnassa ja osana laadunhallintaa. Koulutuksen läpäisyn tehokkuuden ja vaikuttavuuden kannalta on tärkeää, että opiskelijoiden ja henkilöstön hyvinvoinnista huolehditaan. Teemassa korostuu hyvinvoinnin ja työkyvyn merkitys osana ammattiosaamista ja työssä jaksamista. Tämä teemahan on kaiken kaikkiaan, niin kuin tuossa Annikin kuvasi, todella laaja. Tätä voi tarkastella aika monesta näkökulmasta, eli että mitä kaikkea tähän niin kuin organisaatiotoiminnassa niin kuin kuuluu. Tämän opiskelijan hyvinvointihan liittyy fyysinen hyvinvointi, psyykkinen hyvinvointi, sosiaalinen hyvinvointi, eli se on purettavissa aika monella tapaa, ja jos sitä alkaa edelleen purkaamaan, siellä on erilaista opintojen ohjausta, opiskelijahuoltoa, turvallista oppimisympäristöä, eli todella laaja kai kaikkiaan, mistä tämä opiskelijan hyvinvointi muodostuu. No, henkilöstön hyvinvointi on varmaan aika pitkälle yhteistyönä sanottuna niin kuin työhyvinvointi, eli se pitää tuollakin sisällään laajoja kysymyksiä, että miten henkilöstön hyvinvointi hoidetaan, siihen liittyy johtamisjärjestelmää, erilaisia terveydenhuoltokysymyksiä ja niin edelleen. Että en yritäkään lähteä tässä purkamaan, mutta tätä voi todellakin lähestyä niin kuin monesta tapasta. Ja nyt me tietysti odotamme tietysti mielenkiinnolla, miten tätä toimintaa koulutuksen järjestäjät tulee sitten tässä laatupalkinnon tiimillä niin kuin esittelemään. Että mahdollisuuksia on tietysti monella tapaa, mutta ja niin kuin Annikin tuossa totesi, että tämä on tärkeä teema kaiken kaikkiaan tämän niin kuin reformin kannalta, eli opiskelijoiden ja henkilöstön hyvinvointi lyö kuitenkin sen todella pitkän perustan, millä tätä toimintaa niissä kentällä koulutuksen järjestäjä ja oppilaitoksen viedään eteenpäin ja saadaan tätä laadukasta toimintaa vietyä niin kuin eteenpäin. Että erittäin tärkeä teema ja kaiken kaikkiaan voi sanoa, että aina ajankohtainen teema tämmöiset terveyshyvinvointikysymykset, että ei varmasti ikinä tuo, mutta tuollakin tämän vuoden teemana tästä toiminnasta. Tästä varmaan tulee sitten vielä opetushallituksen tarkempaa kommenttia tämän asian tiimolta, mutta tässä näin lyhyesti niitä omia ajatuksia, mitä tämän teeman ympäriltä minun mielestäni mieleeni tulee. Mutta sitten on muita tähän ammatisen koulutuksen laatuun liittyviä kysymyksiä, jota on ollut, mutta jos ekana totena on, että tämä laadunhallintajärjestelmien kriteeriperusteet itsearviointia jatketaan, mutta sitä ei todellakaan toteuteta vuonna 2019. Siitä ei ole tehty virallista päätöstä, mutta käytännössä sitä ei ehkä kannata eikä ole tarkoitus todellakaan 19 tehdä, vaan nyt sille mietitään tietysti uutta ajankohtaa, mutta se varmaan tämän kevään aikana ministeriö tulee sitten ilmoittaa, mutta tähän tietysti keskeisesti liittyy tämä Karvin niin kuin arvioinnisuunnitelma, mitä he nyt tällä hetkellä on valmistelemaan. Eli nyt tämä pitää varmasti yhteistyössä käydä tietysti Karvin kanssa läpi, että miten tämä on niin kuin järkevää toteuttaa. Että nyt jos miettii tämän niin reformin toimeenpanon kannalta, että nyt on laki tullut voimaan 18 ja nyt tästä useita vuosia varmaan niin kuin kannattaa viedä eteenpäin
tätä toimintaa, että sitä pystytään niin kuin tämän reformin näkökulmasta niin kuin arvioimaan, niin voisi ajatella, että se voisi olla 2021 syksyllä tai viimeistään 2022 lähtisi tämä toimintaan, mutta niin kuin sanoin, niin lopullista päätöstä siitä ei vielä tehty, mutta jos katsoo sitä niin kuin kuluen, niin tässä pitäisi useampi vuosi kuitenkin kannattaisi viedä eteenpäin, ja silloin se syksy 2021 voisi olla semmoinen ensimmäinen potentti ajankohta, että saataisiin niin kuin hyviä tuloksia, ja silloin on tätä toimintaa viety tämän reformin näkökulmasta eteenpäin. Tätä kriteeristöä totta kai pitää tässä varmaan uudistaa tämän reformin myötä, ja sitä varmasti nyt joudutaan tässä edelleen täydentämään tai korjaamaan. Sitähän on tämän reformin myötä jo päivitetty tämä kriteeristöä, mutta se joudutaan varmasti vielä käymään läpi ennen tätä uutta toimintaa, mutta jos se nyt vähän tässä lykkääntyy, niin ihan ajankohtaisempia asioita on, mutta kuitenkin se kriteeristö joudutaan tosiaan päivittämään tämän tässä yhteydessä. Ja, mutta yleensä tuosta itsearvion tavoitteena on siis varmistaa, että kaikille ammatillisen koulutuksen järjestäjille on koko toiminnassa kattava ja toimiva laadun järjestelmä, joka parannetaan arviointiseuranta- ja palautetiedon sekä ennakointitiedon pohjalta. Sitten noista laatupalkintoteemoista, kun tämä aikataulu meni vähän uuteen uskoon, niin se tarkoitus oli, että se 2019 olisi tähän itsearviointiin liittyen tämä laatupalkintoteema ollut, mutta nyt se ei tule oikein ole, että ministeri joutuu nyt sitten tekemään tässä parille seuraavalle vuodelle uudet teemat, että päästään tätä hommaa viemään eteenpäin. Ja tässä vaiheessa en voi muuta todeta, että kevään aikana myös nämä teemat nostetaan esille. Eli ajatuksena on nyt pari teemaa tuoda tähän kevään aikana niin kuin tarkoitus. Ja tässä totta kai vaikuttaa myös se, että sitten kun nyt sit se on pari teemaa vaan, ja, mutta sitten kun tulee myös uusi hallitus ensi vuonna, niin joudutaan varmasti myös tämän uuden hallitusohjelman puitteissa tarkastelemaan näitä teemoja, mitä tullaan käsittelemään, että tässä ei oikeastaan niin kuin paria vuotta pitemmälle tässä vaiheessa lyödä niin kuin niitä lukkoon, vaan sen katsotaan sitten myös sen uuden hallitusohjelman puitteissa, että mitä sieltä ammatillisen koulutuksen tavoitteita tullaan kirjaamaan ja sitä muuta tarkastelemaan. Sitten ihan informaatio tuossa tuollakin, että nyt ministeriö on tehnyt päätöksen tästä uudesta tämän vuoden laatupalkintotoimikunnasta, ja tuollakin puheenjohtajan jatkaa Virpi Lilja, joka on ollut tässä vuonna 2017kin laatupalkintotoimien puheenjohtajana, että onnea vaan Virpille hyvästä työstä ja tämän vuoden työstä onnea ja menestystä. Eli, ja suurin piirtein kilpailutoimikunta jatkaa lähes muuttumana kokoonpanossa, että muutamia jäsenmuutoksia siihen tuollakin tuli, mutta ja toimikausi on niin kuin ensi kuun, tai tämä maaliskuun alusta tuon, niin tämän vuoden loppuun on se nimeäminen, että se on sinänsä nyt kunnossa. Mutta sitten vielä tuommoista Anni myös mainitsi, eli ministeri on tuollakin asettamassa tätä uutta ammatillisen koulutuksen laatustrategiaryhmää. Ja se edellinenhän sai työnsä valmiiksi 2011, ja nyt on ilmeinen tarve sitten päivittää tämä laatustrategia, koska tämä ammatillisen koulutuksen reformi ja uusi lainsäädäntö kyllä nyt sitten nostaa sellaisia asioita esille, mitä se vanha laatustrategia ei ihan kaiken kaikkiaan niin kuin täytä, ja tuossa aluksi yritin kuvata niitä muutoksia, joita joudutaan sitten tarkastelemaan siinä laatustrategiatyön valmistelussa. Ja niin kuin tuossa on todennut, niin ryhmä tulee arvioimaan nykyisen laatustrategian, eli tämä 2011 voimaan tulee, miten toteutuminen on tapahtunut, sekä valmistelee ehdotusta uudeksi ammallisen koulutuksen laatustrategiaksi ja toimenpideehdotuksen sen toteuttamiseksi. Ehdotuksen tulee kattaa kaikki ammallisen koulutuksen kansallisen laatujärjestelmän osat, kuten koulutuksen järjestäjän laadunhallinta, kansallinen ammatillisen koulutuksen ohjaus ja koulutuksen ulkopuolinen arviointi. Ja tarkoitus on, että työryhmä nyt tässä pikimmiten, kun saadaan jäsenet selville, niin alkaa toimimaan ja loppuvuoteen mennessä sitten saataisiin tämä uusi laatustrategia sitten työryhmä valmiiksi ja siitä eteenpäin lähtee sitten viemään uutta kansallista laatustrategiaa eteenpäin. Mutta tässä suurin piirtein nyt nämä minulta olevat keskeiset asiat tähän tämän vuoden laatukilpailuun ja tässä vähän näitä tulevienkin vuosien näkökulmia, mitä tässä laatustrategiassa tulee tapahtumaan. Mutta kiitoksia. Joo, tervetuloa minunkin puolestani tähän laatupalkintoon infoon ja kilpailuun ennen kaikkea osallistumaan tähän kilpailuun. Mun nimi on Leena Koski ja monet tuntevatkin varmaan. Olen ollut tässä mukana tässä laatupalkinnon
työssä. Ja me ollaan nyt ajateltu jakaa tätä meidän esitystä niin, että minä aloitan tällaisella yleisellä osuudella ja sitten Riikka kertoo tämän teeman näkymisestä näillä eri arviointialueilla ja ylipäätänsä avaa sitä teemaa vähän tarkemmin. Eli tässä ei ole tarkoitus käydä kaikkia niitä asioita läpi. Toki teidän omassa organisaatiossanne on erilaisia tapoja, niin kuin tuossa Anni Miettunen jo omassa esityksessään totesin, ja Jukka kanssa, niin on erilaisia tapoja, eri lähtökohdista voidaan tätä katsoa. Tämä on sillä lailla haastavampi teema ehkä kuin monet muut, että siellä on vähän tai aika paljonkin siitä kiinni, minkälaisia tavoitteita te olette itse asettaneet. Toki nämä lait ja asetukset asettaa ne keskeiset niin kuin lähtökohdat sille työlle. Eli mä käyn tätä läpi, tätä laatupalkintokilpailua, tätä taustaa, eli sen taustalla oleva EFQM-malli, joka sinänsä vaikka meillä ei ole mitään niin kuin yhtä oikeaa tapaa tehdä laadunhallintajärjestelmää tai toimintajärjestelmää, mutta kuitenkin niin kuin tällä on päätetty tällä EFQM:n kevennetyllä mallilla, eli niillä 9 arviointialueella arvioida sitä henkilöstön ja opiskelijan hyvinvointia. Tässä on jo moneen kertaan tullut esille nämä asiat, mitkä on tärkeitä ja miksi tätä laatupalkintoa aikoinaan lähdettiin ministeriön tahosta organisoimaan, eli opetushallitus organisoi ministeriön päätöksellä tätä laatupalkintoa, on se, että tämän tarkoitus on ennen kaikkea kannustaa. Se kannattaa muistaa. Ja nyt kun otan toisen näkökulman, tässä on hyvin paljon tullut näkökulmaa siihen, miten kannustetaan niin kuin, ja saadaan hyviä käytäntöjä ulkopuolelta, niin voisi ajatella myöskin sieltä ja omassa organisaatiossa. Tämähän on hyvin tärkeä asia reformin eteenpäin viemisessä siinäkin mielessä, että voimme todeta, että koulutuksen järjestäjä kiinnittää huomiota näillä asioillaan hyvin tärkeään asiaan, eli opiskelijoihin ja toisen tärkeään henkilöstöön. Se on meille sellainen viesti tai teidän johdolta viesti myös sinne henkilöstöön ja opiskelijoiden päihin, että ne ovat tärkeitä tässä kaikessa reformimyllerryksessä. Toinen sitten, kun sanotaan, että haetaan parhaita käytäntöjä muiden organisaation oppimisen tueksi, niin meillä on paljon yhdistyviä oppilaitoksia tai meillä on paljon oppilaitoksia, jotka ovat todella isoja, niin väittäisin, että hyviä käytäntöjä voi löytää myös tämän työn avulla sieltä oman organisaation sisältä. Eli hyvien käytäntöjen tunnistaminen, kun me emme aina tiedä siellä isoissa organisaatioissa, minkälaisia hyviä käytäntöjä meillä on erilaisissa yksiköissä, koulutusaloilla tai siinä uudessa organisaatiossa, joka on meihin yhdistynyt. Esimerkiksi näin tätä kannattaa viedä. Ja monet on sanonut, että tämä on hyvä perehdytysmateriaali myös. Kun tehdään kuvaus tästä omasta toiminnasta, sitä voidaan käyttää omien uusien työntekijöiden tai sellaisia, jotka vaihtaa työtehtäviä organisaation sisällä, niin niiden perehdyttämiseen. Eli siellä on myöskin muuta kuin tämmöistä valtakunnallista merkitystä siinä, että te haette tätä laatupalkintoa nyt erityisesti tänä vuonna tätä reformia tukemaan. Sitten me tässä käydään tämä yleinen asia, että toimintatavat teidän pitää kaikilla näillä arviointialueilla tämän EFQM-mallin mukaan, niin kuin ennenkin on kuvattu, niin varmaan nyt näillä 2 henkilöstön ja opiskelijoiden hyvinvointiin liittyviä toimintatavat. Sitten tärkeää on se seuraava, eli tulosalueet on sinänsä aika helppo kuvata, tuloksia ei voi tehdä tätä varten, tulokset on tehty jo. Ne näkyvät teillä jossain henkilöstötilinpäätöksessä tai missä tahansa näkyvätkin, mutta se, mitä se laatupalkintotoimikunta ei voi lukea, ellei sitä osoita, on se, että mikä on näiden toimintatapojen yhteys niihin saavutettuihin tuloksiin. Eli toimintatapojen avulla saavutetut tulokset, se on sellainen asia, mitä pitää teidän siellä hakemuksessa tuoda esiin. Ja toinen myöskin liittyy tähän parantamiseen. Eli jos teillä on tilanne, että sehän ei ole huono tulos, että jos teillä on eri, tai se vaatii kehittämistä, mutta ei sinänsä ole palkintotoimikunnan näkökulmasta huono tulos, jos teillä on erilaisia toimintatapoja ollut joskus. Jos te olette voineet niitä soveltamista parantaa
ja muuttaa niitä toimintatapoja, esimerkiksi informointia tai johdon roolia niin, että nämä toimintatavat ovat yhtenäistyneet. Tai jos te olette todenneet, että joku toimintatapa ei kerta kaikkiaan auta niiden tavoitteiden saavuttamiseen, niin te olette rohkeasti lähteneet muuttamaan niitä toimintatapoja. Ja niin kuin aikaisemmin on tässä puhuttu, niin nyt erittäin tärkeää meillä olisi löytää niitä reformiin liittyviä toimintatapoja. Tämä on se kuvio, mikä kokonaisuudessaan pyörii siinä hakemuksessa. Eli lähtökohta on täältä vasemmalta. Et mikä on se suunta, mihin te haluatte mennä? Ja tässähän on monenlaisia, nyt kun ajatellaan henkilöstöjä ja opiskelijoita, teidän omaa toimintaympäristöä, niin se voi olla hyvinkin erilaisia asioita sieltä nostetaan, ja sitä toimintaa pitää johtaa. Sitten siellä on se henkilöstön puoli, ja siellähän on monia osa-alueita, siellä on kaiken kaikkiaan siinä EFK-mallissa 5 osa-aluetta, ja kaikki ne liittyvät jotenkin tähän tämän vuoden teemaan. Et esimerkiksi miten henkilöstösuunnitelmat tehdään niin, että ne tukevat strategisten tavoitteiden saavuttamista. Tai onko teillä erillisiä henkilöstöstrategiaa vai onko ne osa teidän normaalia strategiaa. Siihen tämä ei ota kantaa. Kumppanuudet ovat esimerkiksi, niitä on monessa kohdassa tärkeitä ja Riikka tulee niitä avaamaan tarkemmin. Mutta ajatellaan esimerkiksi opiskelijahuolto, niin sehän on täysin kumppanuuteen perustuma monessa mielessä, sekä sisäisiin kumppanuuksiin että siellä koulutuksen järjestäjän ulkopuolisiin kumppanuuksiin. Prosesseissa tehdään sitten sitä hyvinvointia, sitä määritellään, että minkälaiset on ne prosessit, joilla opiskelijan tai henkilöstön hyvinvointia edistetään. Ja siellä on, niin kuin tiedätte, ne mittarit ja sitten tulokset ja niin edelleen. Sitten on tämä tulososio, jolla osoitetaan sitten, että on onnistuttu näiden tavoitteiden saavuttamisessa. Ja siellä on, kaikilla osa-alueilla löytyy henkilöstöön ja opiskelijoihin liittyviä tuloksia. Toki tuo henkilöstö ja asiakastulokset on ne luonnolliset paikat, missä se näkyy. Mutta Riikka avaa noita tarkemmin, noita 4 arviointia. Tulosaluetta ja jokaisesta niitä löytyy tuloksia jo tämän vuoden teemaan liittyen myös. Ja se, miksi tämä on vielä tämä kehys koko hommalle, on sitten, että jokaisella arviointialueella siellähän alhaalla lukee, että, tai alhaalla tuossa kuvassa on se, että se toiminta, tulokset ja miten me ollaan opittu niitä tuloksia, eli mihin niitä tuloksia on käytetty, esimerkiksi seuraavan vuosien tavoitteiden asettamiseen. Oppiminen, innovointi, kaikki ei kuitenkaan kehittäminen perustu tämmöiseen tulosajatteluun, vaan siellä aina joskus pitää vähän uudella laillakin ajatella näitä asioita, jotta löydetään uusia toimintatapoja. Ja varsinkin tässä reformin puitteissa on ehkä tässä henkilöstö- ja opiskelija-asiassakin tärkeää vähän innovatiivisemmat lähtökohdat kuin vain tulosten katsominen, että meillä on erilaisia tapoja myös kehittää toimintaa muuten kuin perustuen tuloksiin. Tämä kehys on sellainen keskeinen asia kokonaisuudessa arviointiryhmälle, kun se miettii, miten te olette onnistuneet tässä asiassa. Toinen on sitten tämä kaikkien tuntema radarin tutkalogiikka, jonka kun te olette tehneet sen hakemuksen ja katsotte, että jos joka arviointialueella tämä toteutuu, niin te olette hyvin pitkällä tässä omassa laadunhallinnassanne. Eli keskeiset tässä on ne tavoitellut tulokset. Käyn tämän ihan lyhyesti nyt läpi. Keskeistä on tavoitellut tulokset, että mitä tuloksia te haluatte saavuttaa. Sen jälkeen te mietitte, minkälaiset toimintatavat te tarvitsette opiskelijan hyvinvoinnin edistämiseen tai henkilöstön hyvinvoinnin edistämiseen, jotta ne strategiset tavoitteet saavutetaan. Ja siellä on 2 asiaa, mitä palkintotoimikuntakin katsoo. Onko ne toimintatavat järkeviä ja onko ne yhtenäisiä? Eli vaikka opiskelijoiden hyvinvointiin, jos ajatellaan, niin että henkilöstön hyvinvointiin liittyvät toimintatavat edistävät myös opiskelijoiden hyvinvointia. Sitten se soveltaminen näkyy tuossa toteuta toimintamalleja. Ja tässä tapauksessa nyt on hyvin tärkeää katsoa sitä, että
näitä asioita tarkastellaan eri yksiköissä, eri koulutusaloilla tietenkin, eri tilanteissa, mutta myöskin eri asiakasryhmissä ja henkilöstöryhmissä. Että tämä ei koske opetushenkilöstöä, vaan tämä hyvinvointi. Tämä on henkilöstön hyvinvointi, joka koskee kaikkia teidän, koko teidän henkilöstöänne. Sitten otetaan sitä, että arvioidaan ja parannetaan näitä toimintamalleja ja niiden toteuttamista. Ja sitten kun ollaan tuolla katsotaan, että minkälainen suorituskyky teillä on näissä asioissa, eli mitä tuloksia te olette saavuttaneet suhteessa niihin tavoitteisiin, mitä te olette asettaneet, niin sieltä tulee sitten tämä kehityssuunnat. Nykyään riittää 3 vuoden kehityssuunta, se on jo pitkä aika, 3 vuotta. Ja sitten katsotaan sitä, että miten tulokset on suhteessa tavoitteisiin. Sitten onko siellä vertailuja, esimerkiksi hyvinvointikohdalla varmasti, ja nyt tulevat opiskelijapalaute tuovat mahdollisuuden vertailla, mutta onhan meillä monet koulutuksen järjestäjät jo tähänkin asti vertailleet tuloksiaan, opiskelijaan liittyviä tuloksia erilaisissa verkostoissa, ja sitten on tämmöisiä valtakunnallisia ollut myös mittareita nimenomaan hyvinvointiin liittyen. Sitten tietenkin yksi asia on se luottamus nimenomaan tuloksiin. Laatupalkintotoimikunta luottaa kaikkeen, mihin te kerrotte, kunnes sitten käynnillä, jos käy ilmi, että sitä ei sovelletakaan jotain toimintatapaa, mutta luottamus tuloksiin tarkoittaa sitä, että ne ovat sellaisia, että niihin pystyy, tai siihen sanotaan näin, että teidän tehtävänne on esittää ne niin, että me voimme luottaa niihin tuloksiin. Tämä tulososio on ollut sellainen vuosien varrella ja viime vuosinakin, että siihen on jouduttu aina pyytämään arviointikäynnille joitakin lisätäydennyksiä. Eli kannattaisi varmaan nyt miettiä, koska henkilöstötilinpäätöksessä ja kaikissa henkilöstön puolella teillä on enemmänkin niin kuin tuloksia kuin te voitte esittää. Et varmaan kaikkia henkilöstötuloksia ei pystytä tässä hakemuksessa esittämään, mutta sittenhän teillä on mahdollisuus liittää toimintakertomus tai vastaava. Eli ei ole tarkoitus, että copy-pastaatte toimintakertomuksista sitä tulososioita, henkilöstötuloksia tai henkilöstötilinpäätöksistä, vaan te voitte viitata siinä hakemuksessa siihen ja kyllä arviointiryhmä sen katsoo ihan samalla tavalla kuin se olisi ollut hakemuksen, varsinaisen hakemuksen sisällä. Kaikkien kaikkiaan sitten, kun niitä esitetään, tuolla tulee myöhemminkin tätä vielä kuvan muodossa, mutta oleellinen asia on ollut viime vuosina tässä keskustelussa myöskin, on, että voi olla paljon tuloksia, niin oikeastaan se arviointiryhmä lähtee siitä, ovatko ne oleellisia tuloksia. Eli onko ne sellaisia tuloksia, että tähän arviointikohtaan ne on, tai tähän arviointiteemaan, mikä tänä vuonna on teemana, ne on oleellisimmat tulokset. Ja onko ne riittävän laajasti, luotettavasti ja segmentoidusti esitettävä. Ja noin yleisesti ottaen voi sanoa, että teillä on jokaisella organisaatiolla, koulutuksen järjestäjällä on eri tapa esittää niitä tuloksia, mutta laatupalkintotoimikunnan kannalta tarvitsemme kyllä tarkempia tuloksia kuin se, että on keskiarvo koulutuskuntayhtymästä. Henkilöstön hyvinvointia ei voi parantaa sillä. Se ei ole meille tärkeä laatupalkintotoimikunnalla, vaan se on teille itselle tärkeä ja osoittaa sitä, että on voitu niitä myöskin käyttää niitä tuloksia kehittämisessä. Jos sanotaan, että keskiarvo on jotain 3,2, niin se voi olla hyvin suuria eroja eri henkilöstöryhmissä tai opiskelijaryhmissä. Eli sitä kautta kannattaa miettiä, miten segmentoidusti niitä tuloksia myös on tarpeen esittää. Täällä on muutamia semmoisia. Nämä ei oikeastaan liity mihinkään arviointialueeseen. Nämä on sellaisia kysymyksiä, jotka kun lähdetään kirjoittamaan sitä hakemusta, niin voisi miettiä, että milloin me voidaan sanoa, että me on onnistuttu tässä organisaatiossa esimerkiksi tämän hyvinvoinnin suhteen. Koska se helpottaa sitten sitä koko hakemuksen tekemistä. Tai mitä tietoa teillä jo on siitä hyvinvoinnista? Miten te seuraatte yleensä? Eihän tätä hakemusta varten voi muuta tietoa esittää kuin mitkä on teidän normaalien seurantakäytäntöjen perusteella käytössä jo. Eli ei niinkään, että mitä me tulevaisuudessa aiomme seurata, vaan mitä meillä nyt jo tällä hetkellä on tietoa. Ja missä se näkyy sitten?
ja minkälaisissa tuloksissa se näkyy, että me ollaan onnistuttu jossakin asiassa. Ja erittäin hyvä on, jos pystyy löytämään niitä selkeitä yhteyksiä, että jotain on muutettu ja hyvinvointi on parantunut. Eli miten hyvinvointia on parannettu, että sieltä löytyy se toimintatapa, minkä avulla sitä hyvinvointia on parannettu. Ja tuo viimeinen on muistutuksena siitä, että laatupalkinto, toimikunta ja tämä hyvä hakemus on myös analyysi niistä haasteista, eli niistä omista parantamisalueista. Eli se on myöskin yksi semmoinen hyvän organisaation tunnuspiirre, että se pystyy oman arviointinsa tai oman palautetietonsa pohjalla sanomaan, että mitä asioita on vielä parannettavaa ja miten me aiomme siihen puuttua. Ei sellainen, että kehutaan vaan itse, niin se ei yleensä tuota kauhean hyvää luotettavaa lähtökohtaa siitä, että me pystymme analysoimaan meidän omaa toimintaamme realistisesti. Yleiskuvaus siellä, siihen en sen tarkemmin mene, koska se löytyy sieltä lomakkeesta. Eli katsokaa hakulomakke, siellä on sellaisia vinkkejä, mitä se yleiskuvaus ainakin pitäisi tuoda esiin. Se yleiskuvaus ei niinkään liity vaan teemaan yksinomaan. Se antaa kuvan, minkälainen organisaatio tässä on kysymyksessä. Minkälaisia koulutusaloja teillä on, minkälaisia yksikköjä teillä on. Kaikki tämmöinen tieto on tärkeä ja useinhan se löytyy toimintakertomuksesta tai jostain muusta. Eli sitä ei tarvitse erikseen yleiskuvaukseen laittaa, jos sitä on monipuolisesti jo käsitelty siellä toimintakertomuksessa tai vastaavassa. Organisaation rakenne ja prosessikartta helpottaa arviointiryhmää siinä, että se saa kuvan, minkälainen teidän organisaatio on. Tosin nyt voi sanoa, että monet näitä arviointiryhmänä sen, että tuntee teidän organisaatioita, ja että sillä lailla se on helpottaa, ja tulevat varmaan arviointikäyntien yhteydessä myös käymään siellä teidän nettisivuillanne, mutta nyt pitää muistaa, että yksilövaiheen arviointi tapahtuu ainoastaan hakemuksen perusteella. He eivät tule plaraamaan mitään nettisivuja tai muita tässä yhteydessä, mutta sen sijaan toimintakertomuksia ja muu voidaan viitata. Täällä on nyt esimerkkejä, miten niitä tärkeitä olisi tässä nyt esimerkiksi, kun täällä on opiskelijan hyvinvointi. Minkälaisia opiskelijaryhmiä teillä on? Onko teillä valmaatelmaa ja mitä koulutusaloja teillä on? Ja millaisilla volyymeilla ne toimii esimerkiksi? Tässä seuraavassa on sitten semmoinen muistutus, että minkälaisia tulokset nyt on. Tässä oikeastaan edelleen jo kävin nämä läpi, mitään uutta siinä ei ole. Korostaisin tuota viimeistä, koska sitä ei koskaan pysty sen kirjallisen hakemuksen pohjalta itse päättelemään, ellei sitä jo ole olemassa siellä osoitettuna, teidän hakemuksessa osoitettuna se, että teillä juuri tämän toimintatavan tai näiden muutosten avulla hyvinvointi on parantunut. Esimerkiksi kun sanotaan, että nyt on kehitetty organisaation rakennetta, niin sehän ei välttämättä auta mitenkään hyvinvoinnin parantamisessa. Se voi auttaa hyvin paljon, mutta se välttämättä ei läheskään aina pysty siitä vetämään semmoinen johtopäätös, että organisaation kehittäminen on yhtä kuin hyvinvoinnin parantaminen. Täällä on sitten tämmöinen kuva muistutuksena siitä, että kuvat ovat erittäin hyviä tulososioilla. Ja jos siinä pystytään miettimään suhteessa tavoitteisiin, suhteessa muihin organisaatioihin, ja jos vielä tuohan ei ole pakollinen tuo benchmarkin paras, sitä tuskin tässä nyt löytyy. Ainoa, että meillä on tiettyjä kilpailuja tälläkin henkilöstön hyvinvoinnin alueella, josta voisi sitten niin kuin saada sitä benchmarkin toimintaa sinne parhaaseen. Tämä on myös aina käytetty kuva ollut, että niin konkreettisesti, kun te pystytte vaan kertomaan asioita. Erityisesti esimerkiksi tuossa strategiakohdassa on usein, tai prosessikohdassa, mennään liian yleiselle tasolle tässä kuvauksessa. Eli kerrotaan, kuka tekee, mitä tekee ja niin edelleen, mieluummin kuin se, että tehdään jotain. Tämä on sitten se viimeinen, kun mietitään, että ketä palkitaan tämä EFK-mallin puheelta. Niin
jos on tasavertaisia hakijoita, niin näiden kautta löytyy sitten se erinomaisuuden ero siihen tavalliseen toimijaan. Sitten vielä yksi asia, joka käy läpi lyhyesti. Tämä materiaalihan on teille saatavissa sitten, on se laatuparkkittiprosessi tänä vuonna. Jukka jo tässä jonkin verran kävikin läpi, mutta hakemukset siis 1.6. mennessä. Sitten me järjestetään näille ensimmäinen kokous tällä laatupalkinnotoimikunnalla heti tuossa kesäkuun alussa, jossa he saavat yksilöarviointiin ne hakemukset. Ja siinä vaiheessa siis ei ole mitään muuta materiaalia kuin se toimintakertomus tai vastaava ja sitten se teidän hakemus. Ja sitä kautta niin kuin esimerkiksi kaikki lyhenteet on syytä olla selkeitä tai selvitettyjä, koska muita materiaaleja heillä ei ole käytettävissä. Ja kolmannen vaiheen me ollaan tuossa ajateltu, että se on tuossa marraskuun alussa heti, eli silloin meillä lähtee ministeriölle esitys sitten siitä laatupalkintotoimikunnan esitys tästä palkittavista organisaatioista, ja sitten ministeriö tekee sen jälkeen päätöksen. Ja ainakin, onko päivämäärät oikein, on tällä hetkellä tietoa, että 13. päivä todennäköisesti on laatupalkintojen jako vanhan perinteen mukaisesti tämä OKM-seminaarissa ensimmäisenä päivänä, eli se on siihen mennessä tämä prosessi on loppu. Ja sitten alkaa se toinen prosessi, se hyvien käytäntöjen jakaminen ja tiedottaminen tästä kilpailusta ja siinä menestyneistä organisaatioista. Nyt annan Riikalle puheenvuoron ja onnea ja kannustusta laatupalkinton hakemiseen. Hyvää päivää minunkin puolestani. Kerron teille lyhyesti tästä opiskelijoiden ja henkilöstön hyvinvoinnin teemasta liittyen tähän meidän kilpailuumme. Kilpailuteemalla on haluttu korostaa erityisesti ja nostaa esiin tämän hyvinvoinnin merkitystä, kuten tässä on jo esille tullut näissä aiemmissa puheenvuoroissa. Hyvinvointi on käsitteenä hyvin laaja. Ja mitä sillä tarkoitetaan, niin vähän sitä avaan tässä eri näkökulmista lyhyesti. THL tutkii, kehittää erilaisia näkökulmia ja välineitä, työkaluja hyvinvoinnin ylläpitoon. Ja THL määrittelee tämän yleisen hyvinvoinnin siten, että se liittyy kolmeen ulottuvuuteen. Terveyteen, materiaaliseen hyvinvointiin ja koettuun hyvinvointiin tai elämänlaatuun. Hyvinvointi käsitetään yksilöllisenä hyvinvointina, mutta myös yhteisötason hyvinvointina. Ja yhteisötason hyvinvoinnin ulottuvuuksia ovat ne, jotka liittyvät elinoloihin, työllisyyteen ja toimeentuloon. Yksilöllisen hyvinvoinnin osatekijöiksi luetaan sosiaaliset suhteet, itsensä toteuttaminen, onnellisuus ja sosiaalinen pääoma, eli kaikki ne sosiaaliset verkostot, joissa toimimme ja niihin liittyvä vastavuoroisuus ja luottamus. Yhteisötason hyvinvointi limittyy yksilötason hyvinvointiin vahvasti. Yhteisötason hyvinvointi on kansallisesti koko yhteiskuntamme toimintakykyyn ja menestymiseen keskeisesti vaikuttava tekijä. Ollaan siis hyvin laajan ja ison asian äärellä. Työhyvinvointi on yksi osa tätä kokonaishyvinvointia. STM katsoo työhyvinvointia siitä näkökulmasta, että se on kokonaisuus, jonka muodostavat työ ja sen mielekkyys, terveys, turvallisuus ja hyvinvointi. Ja tärkeää on huomata ja muistaa, että työhyvinvoinnin edistäminen kuuluu sekä työnantajalle että työntekijälle, meille kaikille eri organisaatioissa ja tilanteissa toimijoille. Työterveyslaitos mieltää käsitteen turvalliseksi, terveelliseksi ja tuottavaksi työksi, jota ammattitaitoiset työntekijät ja työyhteisöt tekevät hyvin johdetussa organisaatiossa. Ja tämä kaikki, että me koemme työmme mielekkääksi ja palkitsevaksi, niin tukee elämänhallintaa.
Elämänhallinta on laajempi käsite kuin pelkästään tämän työn kautta saatu hyvinvointi. Työhyvinvointiasioita on tutkittu paljon muuallakin, mutta esimerkiksi Tampereen yliopistossa, jossa on dosentti Marja-Liisa Mangan johdolla tehty paljon tutkimusta, ja sielläkin näissä tutkimuksissa on todettu, että työhyvinvointi ei synny organisaatioissa itsessään, vaan se vaatii systemaattista johtamista. Se vaatii strategista suunnittelua, toimenpiteitä, arviointia. Sen keskeinen elementti on myönteinen ilmapiiri ja vuorovaikutus. Ja näille kaikille voidaan myös asettaa tavoitteita ja arvioida niiden saavuttamista osana tätä organisaation tavanomaista strategiatyötä. Hyvinvoiva henkilöstö on jokaisen organisaation mahdollisuus menestyä tulevaisuudessakin. Tutkimuksiin on osoitettu, että hyvinvointi on kilpailuetu. Suorituskyky vaikuttaa suoraan tuloksiin sekä liiketaloudellisiin, taloudellisiin että myös oppimistuloksiin ja sen kautta lisää vaikuttavuutta. Hyvinvoivassa työyhteisössä esimerkiksi ollaan avoimia, luotetaan, innostetaan, kannustetaan, puhalletaan yhteen hiileen, annetaan myönteistä palautetta, pidetään työmäärä aisoissa, uskalletaan puhua ongelmistakin ja säilytetään toimintakyky myös muutostilanteissa. No mitä on sitten opiskelijoiden hyvinvointi? Laki ammatillisesta koulutuksesta määrittelee opiskelijahuollon yhteydessä opiskelijan hyvinvointia siten, että se sisältää hyvää oppimista, hyvää psyykkistä, fyysistä ja sosiaalista hyvinvointia, niiden edistämistä, ylläpitämistä sekä sitä toimintaa, joka lisää niiden edellytyksiä. Opiskelijan oikeuksista säädetään tarkemmin oppilas- ja opiskelijahuoltolaissa sekä terveydenhuoltolaissa. Ja laissa nostetaan tärkeänä hyvinvointiin vaikuttavana ulottuvuutena esiin myös tämä opiskelijan oikeus turvalliseen opiskeluympäristöön. Ja tämän merkitys tietysti nyt on kovin suuri, koska opiskeluympäristö ja oppimisympäristöjä on hyvin monissa eri paikoissa. Hyvinvoivassa opiskelijayhteisössä esimerkiksi välitetään, siellä tullaan kuulluksi, kannustetaan, osallistetaan. Ollaan tasa-arvoisia, koetaan yhdenvertaisuutta, turvallisuutta. Siellä toimii opiskelijahuolto, edistetään terveellisyyttä, fyysistä aktiivisuutta sekä henkistä ja sosiaalista hyvinvointia. Tämä kaikki edistää oppimista, opintojen etenemistä ja tukee opiskelijan yksilöllisiä henkilökohtaisia tavoitteita. Ja se, että me rakennamme hyvää ilmapiiriä, niin tarkoittaa myös sisäänrakennettuna sitä, että on hyvät toimintatavat ratkaista ongelmia, koska niitäkin aina väistämättä on. Koulutuksen järjestäjät tuottavat yksilöille osaamista, joilla lisätään ja mahdollistetaan työllistyminen, toimiminen ammatissa ja lisätään yleistä elämänhallintaa. Tällä kaikella on suora yhteys henkilöiden elämisen aineellisiin ulottuvuuksiin ja terveyteen, jotka kaikki yhdessä vaikuttavat hyvinvointiin. Sillä, mitä koulutuksen järjestäjät tekevät hyvinvoinnin eteen henkilöstönsä ja opiskelijoiden osalta, on hyvin laajat heijastusvaikutukset myös oman toiminnan ulkopuolelle koko yhteiskuntaan. Mikä tästä teemasta tekee sitten erityisen haastavan, on se, että elämäntilanne on kokonaisuus. Hyvinvointi on moniulotteinen asia, jossa on mukana objektiivisesti tarkasteltavia osia, mutta myös paljon subjektiivisia kokemuksia, ja jossa kaikki vaikuttaa kaikkeen. Hyvinvointia voidaan tarkastella kansallisella tasolla, yhteisöllisellä tasolla
Sitä voidaan tarkastella koulutuksen järjestäjän organisaation tasolla, yhteisötasolla, työyhteisön tasolla, opiskelijayhteisön hyvinvointina ja sitä voidaan tarkastella työntekijän henkilökohtaisena hyvinvointina ja opiskelijan henkilökohtaisena hyvinvointina. Ja kaikki nämä eri näkökulmat ja tasot limittyvät ja lomittuvat samaan tavoitteeseen. Tämän vuoden hakemuksissa teema on koettu tärkeäksi ja siksi se on nostettu esiin. Leena Koski kertoo jo näistä hakemuksessa esillä olevista painopisteistä ja käyn nyt läpi lyhyesti joitakin esimerkkejä näistä arviointialueiden nostoista tähän teemaan liittyen. Ja nämä ovat todellakin vain esimerkkejä, ei mikään täydentävä, täydellinen tai on täydentyvä lista, ei todellakaan täydellinen luettelo asioista, joista hakemuksessa tulee ehdottomasti vain löytyä. Organisaation yleiskuvauksen tarkoitus on, kuten Leena Koski kertoi, kertoa niistä arvoista, missiosta, visiosta, tavoitteista, siitä yleiskuvauksesta, mutta sen lisäksi toivotaan siihen kiteytettynä kuvausta siitä, miten opiskelijoiden ja henkilöstön hyvinvointia edistetään, ylläpidetään, seurataan ja kehitetään organisaatiossa. Mitkä ovat tähän teemaan liittyvät keskeiset toimijat sekä ne tietolähteet, joihin organisaatio perustaa päätöksentekonsa ja tämän hyvinvoinnin kehittämisen? Ja mitkä ovat keskeiset teemaan liittyvät toiminnan tunnusluvut, ne volyymit ja näkökulmat, joita haluatte tässä nostaa esiin. Johtajuuden osalla, miten johto edistää opiskelijoiden ja henkilöstön hyvinvointia? Miten päätöksenteko valmistelussa ja päätöksenteossa analysoidaan päätösten vaikutuksia hyvinvoinnin näkökulmasta? Miten johto motivoi edistämään työ- ja opiskeluyhteisön hyvää ilmapiiriä? Miten tavoitteita asetetaan ja millä menettelytavoilla seurataan ja varmistetaan niiden toteutuminen? Miten resurssoidaan nimenomaan hyvinvoinnin tavoitteiden edistäminen? Miten johto toimii vuorovaikutuksessa keskeisten sidosryhmien kanssa edistääkseen hyvinvointia ja miten tähän liittyvät tehtävät on vastuutettu? Ja miten osallistetaan opiskelijat, henkilöstö ja muut keskeiset toimijat hyvinvoinnin kehittämiseen. Strategian osalta keskeistä on se, että miten strategia tai strategiat, joita organisaatio on laatinut, edistävät hyvinvointia. Miten hyvinvointiin liittyviä toimintaympäristön muutoksia tunnistetaan ja näitä indikaattoreita tunnistetaan, seurataan ja analysoidaan, ja miten saadun tiedon perusteella varmistetaan reagointi. Ja reagoinnissa on tärkeää katsoa tulevaisuuteen, ettei vain seurata niitä menneitä tunnuslukuja, tiedetään poissaolojen määrä, sairastuneiden päivien määrä ynnä muuta, vaan miten niistä indikaattoreista päätellään sitä, miten voidaan reagoida niihin tuleviin ennaltaehkäisevästi ja edistää sitä hyvinvointia. Eli miten varmistetaan, että organisaatio toimii tavoitteidensa suuntaisesti. Henkilöstön osalta, miten henkilöstösuunnittelulla ja osaamisen kehittämissuunnitelmilla ja muilla suunnitelmilla edistetään henkilöstön hyvinvointia. Miten henkilöstöä sitoutetaan, valtuutetaan päämäärien mukaiseen toimintaan? Miten varmistetaan tiedonkulkua, edistetään vuorovaikutusta ja yhteistyötä koko organisaatiossa? Ja miten edistetään henkilöstön kykyä ja mahdollisuuksia tukea ja edistää myös opiskelijoiden hyvinvointia, ei vain omaansa? Miten organisaatiossa edistetään teemaan liittyvien hyvien käytäntöjen tunnistamista ja niistä oppimista? Miten henkilöstöä kannustetaan ja miten heille annetaan tunnustusta onnistuneesta työstä? Kumppanuuksien ja resurssien osalta
On tärkeää, että erityisesti tässä hyvinvointiteemassa on toimiva ja tarkoituksenmukainen kumppanuusverkosto. Miten tätä kumppanuusverkostoa on rakennettu ja minkälaisia toimintatapoja on kehitetty sen toimintaan ja ylläpitoon? Miten hyvinvointiin liittyvää asiantuntijuutta tässä verkostossa jaetaan? Miten sitä verkostoa kehitetään ja miten varmistetaan, että sen kaikki eri osapuolet toimivat organisaation strategian ja arvojen mukaisesti? Miten suunnitellaan resurssointia ja seurataan ja kehitetään? Prosessit, tuotteet ja palvelut on tietysti keskeinen osa-alue, kun käytännön toimintaa käytännössä tehdään. Eli miten tunnistetaan erilaisia, myös hyvin yksilöllisiä, hyvinvointiin liittyviä tarpeita. Ja miten näitä palveluja kehitetään ja tuotetaan asiakaslähtöisesti. Miten prosesseja kehitetään, miten niitä ylläpidetään, parannetaan. Ja miten nämä hyvinvointiin liittyvät prosessit liittyvät ja linkittyvät organisaation muihin prosesseihin. Siten, että ne tukevat toinen toisiaan. Miten prosesseissa onnistumista mitataan, miten seurataan tuloksia ja miten ennakoidaan hyvinvointiin liittyviä kehittämistarpeita. Ja miten seurataan sitä tyytyväisyyttä, miten opiskelijat ja henkilöstö ovat, kun näitä palveluita on käytetty ja käytetään. Tulosten osalta eritellään henkilöstötulokset, asiakastulokset, yhteiskuntatulokset ja toiminnan tulokset. Ja täällä on keskeistä esitellä, niin kuin Leena Koski kertoi, nämä oleelliset tulokset, tarvittaessa myös vertailutietoa esittäen sekä ajallisesti että muuten eri lähteiden avulla, joita esimerkkinä voi käyttää opiskelijapalautteita, erilaisia muita palautteita, henkilöstöparametreja, vastaavia, erilaisia asiakirjoja, suunnitelmia ja niiden seurantatuloksia, yhteiskunnallista vaikuttavuutta osana yhteiskuntatuloksia sekä minkälaisia yhteyksiä opiskelijoiden ja henkilöstön hyvinvoinnilla on tuloksellisuuteen. Näitä esimerkkejä tulosten analysoinnista ja niiden pohjalta tapahtuneesta kehittämisestä myös näissä hakemuksissa toivotaan, sekä kuvausta siitä, miten tuloksia käsitellään ja jaetaan, koska niin kuin on todettu, niin laatu on meidän jokaisen asia kehittää ja ylläpitää. Kiitoksia. Eli kokemuksia 2017 laatupalkintokilpailusta oli aiheena ja lähesty asiaa sillä tavalla, että itselleni olen otsikoinut laatupalkinnon ikään kuin oman organisaation kehittämisen työkaluksi. Ja lähesty vähän ikään kuin prosessimaisesti tätä muistelua niin, että aloitan tuosta hakuprosessivaiheesta, josta oikeastaan oma kokemus ja useiden laatupalkintokilpailuun osallistuneiden kokemus on ollut se, että se itse hakemusprosessi on ollut oman organisaation toiminnan kehittämiseen erinomainen väline. Ja varsinkin, jos siinä ollaan onnistuttu osallistamaan tekijöitä sen yhteisen tilanteen kuvaamiseksi. Ikään kuin tehty itsearviointia siinä samalla. Ja moni onkin nähnyt itse sen hakuprosessin tässä hyvänä antina oman toiminnan kehittämiseen. No sitten hakuprosessin jälkeen syntyi se hakemus ja pätkittäin kuulin tuossa Leenan erinomaista esitystä siitä, että mitä hakemuksessa pitäisi huomioida, mutta käyn vielä muutaman kohdan läpi, kun muistelin meidän parin vuoden aikaan olleita laatupalkintotoimikunnan keskusteluja ja siellä olleita huomioita, niin niistä tein koosteen. Ensinnäkin on se aihe,
jossa tuossa Riikka äsken piti esitystä. Aiheeseen keskittyminen, se aihe punaisena lankana läpi koko sen hakemuksen on tärkeä. Ja olisi erinomaista, että hakija itse on sen niin kuin sieltä pohtinut valmiiksi, niin ettei toimikunta sitten arvaa, tarkoittaako joku asia teemaan liittyvää sisältöä vai ei. Sellainen pieni huomio muistui mieleen, kun sen hakemuksen mitta. Mittahan ei millään tavalla määrittele, onko siis hakemus lyhyt tai pitkä. Se ei millään tavalla määrittele menestymistä tässä kilpailussa, mutta toki ymmärrätte, kun laatupalkintotoimikuntalaiset lukee useita hakemuksia ja mikäli ne ovat jatkuvasti yli pyydetyn määrämitan, niin siinä kohtaa aletaan miettimään, että missä kohtaa meidän ohjeet ei toimi ja näinpä ollen toivoisin, että maksimimitassa pysytään. Toki sitten joskus voisi ajatella, että olisi hyvä, kun olisi oikein lyhyt hakemus, niin näin niin kuin laatupalkintotoimikuntalaisen näkökulmasta katsottuna, että niin sanotusti helpolla pääsee, mutta silloinkin on suuri riski siinä, että kirjoittaja ei saa hakemukseen kirjoitettua sitä viestiä tai ainakaan lukija ei sitä sieltä löydä sillä tavalla, kun kirjoittaja on tarkoittanut, jos hakemus on kovin lyhytkin. Mutta se voi olla riittävä. Eli tiivistämisen taito tavalla tai toisella. No sitten asia, joka on laatupalkintotoimilla kuntalaisia keskusteluttanut ja taisi Leena tuossa sivuutakin sitä teemaa, on ikään kuin tekstin tyyli. Ei ole merkitystä, onko yksi tai monta kirjoittajaa, mutta hakemuksen viimeistelyvaiheessa siihen voisi kiinnittää huomiota sillä tavalla, että kytkeytyykö sisällöt sujuvasti hakemuksen eri osa-alueilta kappaleista toisiinsa. Ikään kuin miettiä sitä lukijan näkökulmasta, että ettei vaan lukijalle herää kysymys, että mistä on kysymys sillä tavalla, jota ei ole tarkoitettu. Hakemuksessa ei pitäisi myöskään olettaa, että lukija tietää tai tuntee asioita. Toivotaan lähestymistä sillä tavalla, että se kirjoitetaan auki, mitä tarkoitetaan. Kuulin Leenan sanoneen lyhenteistä, eli jos käytetään lyhenteitä tai oman organisaation termejä tai teillä käytettyjä nimityksiä, niin ne pitäisi kirjoittaa sillä lailla auki, että lukija pysyy aiheessa kiinni. No sitten tämänkin kuulin Leenan sanoneen ja kuitenkin korostan sitä, että hakemuksessa on syytä kirjoittaa niin kuin asiat ovat, eikä niin kuin niiden toivoisi olevan. Ja hyvin tärkeää on se, mikä näytti tuossa Riikankin materiaaleissa näkyvän, on se, että kerrottu ja kuvattu asia on totta läpi koko organisaation. Eli se, kuka tekee ja mitä tekee, ja sitten, että teema ja todellisuus, niillä on vahva kytkös. Kuulin puhuttavan tuloksista myös tuossa aikaisemmissa puheenvuoroissa, mutta käyn kuitenkin vielä läpi, koska ne on asioita, jotka meitä sitten toimikunnassa kovasti puhututtaa ja haemme niihin näkökulmia. Se, että esitetylle tulokselle tai asialle on asetettu tavoite ja siihen esitetään tuloksia, on selvästi niin kuin sellainen tärkeä asia. Vertailun esittäminen, trenditiedon esittäminen ja selostus sille, miksi vaikkapa vertailutietoa esitetään juuri niihin valittuihin tahoihin, jotka hakemuksessa on mukana, on selvästikin asia, joka helpottaa lautakunnan työskentelyä. Sitten meitä on keskusteluttanut tai puhututtanut se, että mihin näiden tulosten perusteella organisaatiossa on ryhdytty tai mitä tulkintoja sen tulosten perusteella on tehty.
Ihan pieni nuanssi hakemukseen liittyen on sitten esitettävien graafien ja tilastojen luettavuus. Eli että ne on riittävän selkeitä ja riittävän eri värisiä tai eri viivaisia, että niistä selvän saa. Yleiskuvaus tuli tuossa muutamassakin kohtaa aiemmin esitellyksi, mutta näin laatupalkinto toimikuntalaisen näkökulmasta yleiskuvaus on se johdanto, jonka päälle sitten lukija rakentaa mielikuvaa siitä kirjoitetun tekstin perusteella. Eli se yleiskuvaus on kyllä hyvin oleellinen johdanto koko sille tulevalle hakemukselle. No, siinä muutama hakemusasia. Seuraava vaihehan prosessissa on sitten arviointikäynti. Ja se arviointikäynti, siihen Opetushallitus antaa erinomaiset ennakko-ohjeet, joiden mukaan tietenkin odotetaan toimittavan. Eräs huomio on se, että toimikunnalla on arviointikäynnillä todella pitkä päivä ja oleellista on, että aikataulut pitää ja aikataulujen mukaan toimitaan. Ja se, että myös arviointiin osallistuvat tahot ovat aikataulun mukaan paikalla, niin on ihan oleellista sen arviointikäynnin onnistumiselle. Näyttäisi siltä, että sellaisissa hyvin onnistuneissa arviointikäyntitapauksissa organisaatiot ovat panostaneet myös osallistujien tiedottamiseen ja ohjeistamiseen niin, että käsiteltävä aihe on tuttu. Ja varmastikin kannattaa tiedottaa myös koko organisaatiota sillä tavalla, että arviointikäynnillä lautakuntalaiset voi kiertää oppilaitoksessa ja haastatella vaikka opiskelijoita tai henkilökuntaa sillä kierroksella. Niin helpottaa, jos heillä on käsitys siitä, mitä talossa on arviointipäivänä tapahtumassa. Lähtökohtaisesti arviointiryhmä tulee erittäin hyvällä tahdolla ja hyvällä hengellä arviointikäynnille ja sen tarkoitus on se, että hakemuksessa esitettyihin asioihin saadaan vahvistusta tai esille tulleisiin kysymyksiin saadaan vastauksia. Ja se ei ole sillä lailla mitenkään, miten se nyt sanoo, tämmöinen syynäävä joukko, jota täytyy siellä kavahtaa, vaan mieluummin niin kuin vuorovaikutuksessa yhteistoiminnassa eteenpäin. Viime vuonna tuli parikin kysymystä siitä, että miten ulkoista tiedotusta tästä arviointikäynnistä voi tehdä. Ja arviointiryhmä ja laatupalkintotoimikunta, meillä on ihan ehdoton salassapito kaikkinensa tästä prosessista ja arviointikäynneistä muun muassa siihen liittyen, mutta organisaatio itse voi toki tiedottaa ja siihen liittyen ei ole ainakaan tässä yhteydessä itsellä muuta huomioita. Leena ja Riikka varmastikin voi tuota kohtaa täydentää, jos huomaatte asian toisenlaiseksi. Mutta arviointikäyntikin on organisaation oman toiminnan arviointitilaisuus ja sitäkin pystyy parhaimmillaan hyödyntämään siinä ensin aloittamassani teemassa oman organisaation toiminnan kehittämisen työkalun näkökulmasta. Arviointi ja käynnin jälkeen seuraa sitten se, että arviointiryhmä laatii arviointiraportin ja kaikki kohteet, joissa on käyty, saa tämän raportin. Arviointiryhmän pitää päätyä konsensukseen ja kerrotun mukaan vuosia tai vuosittain se konsensus löytyy ja se löytyy juuri niillä teemoilla ja työkaluilla, joita muun muassa Leena tuossa vähän aikaa sitten esitteli.
se arviointiraporttikin on organisaation oman toiminnan kehittämisen työkalu. No vielä tässä on yksi vaihe ja se on se, että meillä kaikilla koulutusorganisaatioilla on sitten mahdollisuus ja tilaisuus. Nyt tuli lumet katolta, toivottavasti teitä ei häirinyt, mutta siis on mahdollisuus vierailla näissä palkituissa kohteissa ja se vertailutieto ja se organisaatioihin tutustuminen on sitten jälleen sen oman organisaation kehittämisen työkalu. Vaikka sinne podiumille ei aina jokainen meistä pääsekään, niin sitten kuitenkin meillä on kaikilla ollut monta kohtaa tässä prosessissa mahdollista omaa toimintaamme kehittää. Minulla oli tällainen kooste, 5 pointin kooste teille laadittuna. Hivenen jännitin täällä Skypen päässä, kun minulla on tuossa 3 kuukauden ikäinen koiranpentu vieressä, että koska se pistää metelin pystyyn, että nyt saa yksin höpöttäminen tietokoneelle päättyä, mutta toistaiseksi ainakin on sujunut ihan hyvin. Nyt kun meillä ei äänet tule sieltä päästä, niin semmoinen ihan suora kysyminen ei taida onnistua, mutta tietenkin Riikka voi laittaa tuonne chattiin keskusteluun kautta viestiä, jos on jotakin kysymyksiä. Ellei siellä kohta jotain ole, niin varmaankin me ollaan sitten tultu tämän kohdan osalta päätökseen. Se on todettava, että meillä on kyllä aivan upeita koulutuksen järjestäjiä ammatillisen koulutuksen puolella ja kaikilla on loistavia toimintatapoja ja se on huippua, että kaikissa paikoissa ollaan ylpeitä siitä, mitä siellä on tehty. Se on kyllä minusta ihan meidän suomalaisten etu. Mutta ei näköjään tullut kysymyksiä Riikalta chattiin, niin näin ollen me taidamme olla loppusuoralla tätä osuutta. Joo, kiitos vaan kaikille kuulijoille ja niille, jotka myöhemmin tätä nauhoitetta tulee katsomaan, koska meillä on nyt pohjoisessa tosiaan meillä on hiihtolomaa aika. Ja tämä nauhoite tulee olemaan siellä koko kevään siihen hakuajan loppuun asti siellä meidän sivuilla, jolloin myöskin ne, jotka eivät nyt päässeet tähän tilaisuuteen, niin voivat sitä katsella. Ja nyt toivotan opetushallituksen ja ministeriön puolesta todella sitä, että lähtekää hakemaan, innostakaa myös muita koulutuksen järjestäjiä hakemaan ja toivottavasti näemme sitten siellä Lappeenrannassa, kun se oli Lappeenrannassa mahdollisimman hyviä palkinnon voittajia, ne on joka kerta ollut hyviä ja hyviä käytäntöjä tähän henkilöstön ja opiskelijan hyvinvoinnin edistämiseksi. Kiitos.